Seitsemännen luokan oppikirjan 17. luku, Nationalismi Suomessa, toinen osa. Väliotsikko, Suomea venäläistetään. Venäjä oli suurissa ongelmissa 1800-luvun loppupuolella. Valtakunta oli jäänyt sekä taloudellisesti että poliittisesti jälkeen muusta Euroopasta. Venäjä oli kyllä luonnonvaroiltaan rikas, mutta sen teollisuus ei kehittynyt muun maailman tahtiin. Ulkopoliittisesti Venäjä oli ollut Ranskan ja Iso-Britannian vastapuoli eri sodissa niin Krimillä kuin Balkanillakin. Kansa oli tyytymätön elinoloihinsa ja poliittiseen järjestelmään ja vaati muutoksia. Tästä huolimatta tsaari Nikolai II halusi hallita Venäjää itsevaltiana kuin keskiajalla konsanaan. Nationalismi sekä uhkasi Venäjän valtakunnan yhtenäisyyttä että tarjosi mahdollisuuden sen lujittamiseen. Mikäli eri kansallisuuksien sallittaisiin kehittyä yksi kansa, yksi kieli, yksi valtio hengessä, imperiumi hajoaisi. Mikäli sen sijaan kaikista kansoista tehtäisiin venäläisiä, valtio yhtenäistyisi. Samanaikaisesti pyrittiin myös uudistuksiin, joilla rauhoitettaisiin terrorismiinkin turvautuvaa kansaa. Tähän suunnitelmaan Suomen autonomia ei sopinut lainkaan. Venäjän valtakunnassa, pääkaupungin kupeessa, oli erillisalue, jolla oli oma lainsäädäntönsä, oma valuutta ja jossa ei venäjän kieltä juuri ymmärretty. Niinpä tuore tsaari Nikolai II hyväksyikin Suomen autonomian asteittaisen lakkauttamisen. Tätä tavoitetta varmistamaan hän lähetti Suomen uudeksi kenraalikuvernööriksi Nikolai Bobrikovin, jo aiemmin Baltiassa toimineen kenraalin. Väliotsikko. Ensimmäinen sortokausi. Suomalaiset järkyttyivätkin, kun vuonna 1899 julkaistiin Bobrikovin laatima ja keisarin hyväksymä säädös, joka tunnettiin nimellä Helmikuun manifesti. Säädöksessä todettiin, että osa Suomea koskevista laista voitiin jatkossa säätää Venäjällä, eikä Suomen omilla valtiopäivillä ollut mahdollisuutta vaikuttaa niiden sisältöön. Suomalaiset tulkitsivat säädöksen kaventavan radikaalilla tavalla autonomiaa. Heidän mukaansa Aleksanteri I oli Porvon valtiopäivillä Suomen liittyessä Venäjään luvannut kunnioittaa Suomen oikeuksia. Suomalaiset reagoivat manifestiin voimakkaasti ja keräsivät vain 11 päivässä 500 000 nimeä keisarille osoitettuun vetoomukseen manifestin kumoamiseksi. Suomalaisia oli tuolloin alle 3 000 000, joten suoritus oli huima. Pietarin vetoomusta lähti viemään 500 hengen lähetystö. Keisari ei kuitenkaan suostunut ottamaan lähetystöä vastaan. Nyt suomalaisille selvisi lopullisesti, että Suomen autonomian rajoittamisen takana ei ollutkaan Bobrikov, vaan itse keisari. Suomalaiset ryhtyivät käyttämään ajanjaksosta nimitystä routavuodet. Myöhemmin vuodet 1899-1905 on nimetty ensimmäiseksi sortokaudeksi. On kuitenkin huomattava, että jo Nikolai II:n isä, tsaari Aleksanteri III, oli suunnitellut Suomen autonomian supistamista. Helmikuun manifestia käytettiin vain yhden lain säätämiseen. Suomalaiset armeijan joukko-osastot nimittäin lakkautettiin ja suomalaiset miehet määrättiin suorittamaan asevelvollisuus Venäjän armeijaan. Suomalaiset kuitenkin onnistuivat mitätöimään lain kieltäytymällä osallistumasta kutsuntoihin. Vakavampia uudistuksia sen sijaan olivat venäjän kielen taidon vaatimus virkamiehiltä, venäjän kielen pakollinen opiskelu kouluissa ja suomalaisten postimerkkien lakkauttaminen. Myös sensuuria tiukennettiin ja sanomalehtiä lakkautettiin. Väliotsikko. Suomalaisten vastarinta herää. Aiemmin keisarivallalle uskolliset suomalaiset ryhtyivät vastarintaan. Näkyvin tapa oli tuoda kukkia vapauttajatsaari Aleksanteri II:n patsaalle Bobrikovin työhuoneen ikkunoiden eteen. Postilähetyksiin liimattiin venäläisten postimerkkien viereen Akseli Gallen-Kallelan suunnittelema surumerkki. Suomen tunnetuin klassisen musiikin säveltäjä Jean Sibelius sävelsi Finlandia-hymnin ja Eetu Isto maalasi hyökkäystaulun. Kutsuntalakot olivat jo avointa, tosin passiivista vastarintaa, mutta niin kutsutut aktivistit ryhtyivät suunnittelemaan väkivallan käyttöä venäläisiä ja Venäjälle myötämielisiä suomalaisia virkamiehiä kohtaan. Suomalaiset jakaantuivatkin 3 ryhmään. Myöntyväisyyssuuntaan, jonka jäsenet katsoivat, että oli viisanta alistua venäläisten vaatimuksiin paremman vaihtoehdon puuttuessa.
Perustuslailliset taas kannattivat venäläistämisen vastustamista ilman väkivaltaa, eli passiivisen vastarinnan avulla. He vetosivat Suomelle myönnettyä autonomiaan ja voimassa oleviin lakeihin. Jyrkintä linjaa edustivat aktivistit, jotka olivat valmiita jopa väkivaltaan. Suunnittelivatpa kaikkein hurjapäisimmät jopa itsensä keisarin murhaamista. Vastarinta huipentui 1904, kun Eugen Schaumann murhasi kenraalikuvernööri Bobrikovin ja sen jälkeen itsensä. Murha jakoi voimakkaasti suomalaisten mielipiteitä, mutta Schaumannin hautajaisista muodostui suuri surujuhla. Suomalaisten onneksi Venäjä soti juuri tuolloin Japania vastaan ja yleinen mielenkiinto oli suuntautunut kaukoitään. Japanilaiset yrittivät aiheuttaa häiriöitä Pietarin läheisyydessä ja toimittivat rahaa ja aseita suomalaisille aktivisteille. Kun Venäjä hävisi sodan Japanille, venäläisten yleinen tyytyvättömyys purkautui suurlakkona ja mielenosoituksina ja keisari Nikolai II joutui tinkimään itse valtiudestaan ja perustamaan duuman eli Venäjän parlamentin. Myös Suomi sai samassa yhteydessä eduskunnan ja venäläistämiskausi päättyi. Väliotsikko. Toinen sortokausi. Kuitenkin niin sanottu toinen sortokausi käynnistyi jo 1908 ja jatkui aina keisariajan loppuun saakka. Nyt venäläistämistoimet olivat paremmin suunniteltuja ja pitemmälle vietyjä. Venäjän opetusta lisättiin entisestään kouluissa, yhdenvertaisuuslain nojalla pelkkä venäjän kielen taito riitti virkamiehenä toimimiseen Suomessa ja senaattiin nimitettiin enää venäläisiä. Eduskunnan toiminta käytännössä lamaantui, kun keisari aina uudelleen ja uudelleen hajotti vastahankaisen eduskunnan. Nyt yhä suurempi osa suomalaisista näki aseellisen vastarinnan ainoaksi mahdollisuudeksi autonomian puolustamisessa. Jo ensimmäisen sortokauden aikaan aktivistit olivat ryhtyneet aseistautumaan, mutta etenkin ensimmäisen maailmansodan sytyttyä toiminta kiihtyi. Mentiinpä jopa niin pitkälle, että Suomesta lähti vapaaehtoisia Saksan armeijan koulutettavaksi, eli niin sanotuiksi jääkäreiksi. Kuitenkin vain kaikkein hurjapäisimmät haaveilivat itsenäisestä Suomesta. Väliotsikko. Suomen eduskuntauudistus. Venäjän suurlakon seurauksena Venäjän tsaari Nikolai II joutui osittain myöntymään uudistuspaineiden edessä. Venäjälle perustettiin duuma, joka toimi kansanedustuslaitoksena. Suomessa senaatti laati esityksen, jonka pohjalta keisari hyväksyi vuonna 1906 Suomen valtiopäiväuudistuksen. Uudistuksen myötä Suomi sai oman eduskunnan. Muutos oli aiempaan verrattuna merkittävä. Eduskunta kokoontui säännöllisesti ja se valittiin vaaleilla, joissa oli yleinen ja yhtäläinen äänioikeus. Se tarkoitti, että yli 24-vuotiaat miehet ja naiset saivat äänestää ja jokaisella oli vaaleissa yksi ääni. Käytännössä kaikki äänioikeutetut olivat myös vaalikelpoisia, eli saattoivat asettua ehdolle vaaleissa. Uudistuksen myötä Suomi oli saanut hyvin uuden aikaisen parlamentin, jonka tehoa kuitenkin heikensi se, että keisari saa hajottaa eduskunnan aina halutessaan, eli siis määrätä pidettäväksi uudet vaalit. Vaalien järjestämisen myötä puoluejako selkiytyi ja vahvistui. Vuoden 1907 ensimmäiset eduskuntavaalit voitti Suomen sosiaalidemokraattinen puolue, joka edusti sosialismia kannattanutta työväestöä. Sosialistit muodostivat niin sanotun vasemmiston. Oikeiston muodostivat kaikki muut kuin sosialistiset puolueet, eli niin sanotut porvaripuolueet. Porvaripuolueita erotti kaikkein eniten kielikysymys. Suomalainen puolue ja nuorsuomalainen puolue sekä maanviljelijöitä edustanut maalaisliitto kannattivat suomen kielen aseman parantamista, kun taas ruotsalainen kansanpuolue ajoi ruotsinkielisen väestön oikeuksia ja etuja. Suomalaisen ja nuorsuomalaisen puolueen erona oli suhtautuminen Venäjän valtaan, nuorsuomalaisten vaatiessa tiukempaa venäläistämistoimenpiteiden vastustamista. Mahtuipa eduskuntaan vielä Kristillisen työväenliitto, joka edusti niitä työläisiä, jotka eivät halunneet kannattaa sosialisteja. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Vasemmalla Nikolai Bobrikov, josta tuli vihattu Suomen kenraalikuvernööri. Aluksi suomalaiset ajattelivat Bobrikovin olevan venäläistämispyrkimysten takana, mutta pian he havaitsivat, että myös oikealla oleva tsaari Nikolai II kannatti autonomian kaventamista. Kuvien lähde. Wikipedia. Kuva 2. Kuvassa suuri adressi kirjoiksi sidottuna.
kuvanlähde, finna.fi. Kuva 3. Tunnetuin sortokausia ajan maalauksista lienee Eetu Iston Hyökkäys. Kuva levisi laajalti suomalaisiin koteihin painokuvina ja muina jäljennyksinä. Kuvanlähde, Wikipedia. Kuva 4. Tuntemattoman tekijän piirros Bobrikovin murhasta. Kenraalikuvernööri oli juuri matkalla johtamaan senaatin istuntoa, kun Eugen Shoman ampui häntä ja surmasi sitten itsensä. Shoman ampui huonosti ja esimerkiksi kunniamerkit ja napit pysäyttivät osan luodeista. Kuitenkin vyönsolkeen osunut luoti pirstoutui ja soljen ja luodin kappaleet haavoittivat Bobrikovia, joka kuoli haavoihinsa myöhemmin sairaalassa. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 5. Ensimmäisen palokunnan avajaisistunto 25.5.1907 Helsingissä palokunnan talon juhlasalissa. Kuvan lähde, finna.fi. Kappale 17 päättyy.